Mikäs siellä on? Mikä osku näkyy? Mitä siellä näkyy? Meillä on vahtikoira mukana. Mä ekaan kerran kuulen sun haukkuu. Toi on muuten ihme, kun osku haukkuu. Jumalauta. Nyt pitäis vetää risti seinään, osku haukkuu. Mitä siellä näkyy? Mitä? Onko siellä paha mies? Kaiku vastaan, niin se haukkuu, saatana. Ei vittu.